Se on aina odotettu puhelu, kun tyttöjen soitto tulee. Sen ajan minä koitan katsoa, että olen varmasti puhelimen lähellä. Että kun puhelu tulee, niin minä heti varaan siihen itselleni tuolin lähettyville, että voin istua siinä ja seurata, mitä minulta kysytään. Ja jos on joku asia, mikä painaa mieltä, niin voi kysyä, että mitäs nyt tehdään. Ja aina siihen jotain vastausta saa sitten niin, että se asia tulee käsiteltyä. Se on ollut erittäin helppo ottaa käyttöön. Kerran näytettiin, että näin ja näin ja näin, niin minä osasin sen jopa. Jopa minä osasin sen. Se on kun puhelimeen vastaisi. Jos osaat vastata puhelimeen, niin osaat vastata tuohonkin. Se on kun puhuu naapurirouvan kanssa. Saan jonkun käsin teistä. Jos ei minun oma puhelin satukaan toimimaan sillä hetkellä, se nimittäin ei aina toimi, kun on sorminäppäryys puuttuu. Etäkotihoito on ollut äidille kovasti mieluinen ja minustakin se on ollut hyvä. Siinä on niin paljon tätä tällaista sosiaalista kanssakäymistä, mikä ilman muuta vanhemmalla ihmisellä on rajoittunut. Suosittelen kyllä kaikille, jotka suinkin vaan saa tämän, varmasti tykkää. Etätytöillä on kaikilla sydän puhdasta kultaa.